Kemin päävalmentaja Kalermo on todennut, sieltä tulee kyllä kova laukaus. Haetaan sitä paikkaa tuossa. Pikkarainen pallon takana. Pelaa Liljalle sinne maalin eteen. Lilja tiputtaa siis Marille kuitenkin. Lojut tänään hämäävät meitä täällä selostamossa. Ja täytyy pahoitella etukäteen, jos tulee vähän... Matias Hovi, Risto vetää, siinä on kuitenkin Tomic ja Lilja molemmat vielä. Jos tulee vähän sekannuksiin, niin... Sitten kyllä pelas. Kemi ton tilanteen. Joo, kyllä nätisti pienessä tilassa, että palloa liikkeelle. Madettoja menettää, Lilja on aika vapaana siinä keskellä, Pikkarainen vahtaa, mutta Kemin... No, millaiselta hänen pelinsä tänään näyttää. Hovi pelaa Forsströmille, joka tökkää. Tomic kuitenkin torjuu tähän. Tauksessa. Madetoja nousee oikeita laitaa siihen keskelle ja eteläpää pääsee kääntämään komeasti. Menettää pallon. Ja siitä pääsee Sismar. Tällä hetkellä tämä taisto näyttää suhteellisen tasaiselta. Molemmilla on ollut paikoitellen omat hetkensä. Joo, nimenomaan ollut kyllä niin kuin hetkittäin toinen painostunut. Nyt etenee Lilja vaarallisesti ja sinnehän se menee, Kylpeläinen. Ei ole tyytyväinen, kun se uppoaa. FC Kemi siirtyy 1-0, anteeksi 0-1 johtoon Liikunnan riemusta ajassa 9.52. Nätisti lain jonkunlaista ongelmaa, ettei saada tuota maalia näkyviin. Nyt kuitenkin jatketaan. Lukemat ovat 0-1, niin kuin tässä on mainittu. Riemulla on kakkoskenttä. Sitten millä se menee sinne? Sanattomaksi menee, kun Seikkula iskee aivan uskomattoman. Mitä yksilösuoritus? Siis aivan upea maali ja Seikkula ei kuitenkaan tunnettu tällaisesta taitoruudesta. Fysiikka on kyllä hänen vahvuus. Sieltä vaan mennään. Aivan. Joo, kyllähän on ihan ehdoton niin kuin poikkeus riemussa, että noin kauan niin kuin pelaa. Eteläpää tekee siitä todella vaarallisen riiston. No, vähän meni ajatukset siinä sekaisin. Hienosti tulee Arttu Seikkula ja pääsee jo toiseen otteeseen vaaralliseen tilanteeseen. Seikkulamaan. Tosiaan, jos tästä vielä virhe tulee, niin päästään kympille. Pöyliö sinne eteläpäälle. Tomic torjuu. Tosiaan Kemin pitää nyt vähän varoa jo tässä. Ja tässä ihan loppuu sanat. Ei edes pysty sanoa mitään, kun eteläpää pommittaa. Nämä tuuletuksetkin on jo semmosia, että alkaa vähän naurattaa. Todella kaunista. Kemppainen pelaa siihen maalin eteen eteläpäälle. Ennakkostudiossa perään kuulutettiin. Kyllä, muistan nähneeni toi joskus aikaisemmin. Seikkula heittäytyy siitä. Ja tämä on kuudes virhe. Kyllä joo. Näyttää siltä, että... Nyt nähdään, saako Pöyliö palloa verkkoon. Siihen Tomiciinhän se osuu, eikä tästä synny. Ja todella vaarallinen tilanne. Seikkula siinä kädet ojossa. Se on tällä kaudella. Eli Pikkarainen nousee aikamoisella volyymillä. Kemppainen löytää eteläpään oikeasta laidasta. Eteläpää kääntää sisään laukoo suoraan Tomicin rintakehään. Kova varsinkin nyt, kun on pelattu suht pitkää kautta kuitenkin. Kyllä. Suores etenee Pikkaraiselle siihen. Suores ei saa törkättyä tosiaan tuosta oikeastaan avopaikasta maalia tässä. Se tulee suoraan Kilpeläisen kylkeen ja nyt siellä on Madettoja vääntämässä. Ja siis tilanteesta kehkeytyy Kemin kulma, Pikkarainen, Seikkula eteen, Lilja ja se on ihan äärimmäisen lähellä Sanden yritys vielä tuolta laidalta. Tyytyväinen. Vähän haippaa tossa, kun saa blokattua vetoja. Joo, mutta kyllä mä tykkään tosta, että toi suoritukset, tällaiset niinku pienemmätkin meritit kentällä. Joo, ehdottomasti. Pikkarainen.
Alexander Lilja ohittaa Forströmin. Pikkarainen tulee ja nyt se menee sinne. Kemi tasoittaa 2-2. Kun on pelattu vähän yli 5 minuuttia. Ottelun toista puoliaikaa. Joo, etukulmasta livahtaa siitä kilpeläiseltä. Lörpsähtää sisään. Kyllä, ja tuossa oli semmoista hermostuneisuutta ja semmoista adrenaliinia, niin tää on ollut ehkä vähän. Tomic nousee ja löytää Liljan kyllä niin vapaasti sieltä. Forström ja Sauli selvittää kuitenkin. Tomic jälleen pallossa nousee, pelaa siihen suora sille Xandelle laitaan ja Xande lataa. Kilpeläinen on hereillä. Vaarallisia tilanteita. Verkot tötterellä, joku madetto olisi päässyt tuosta vasurilla vetämään. Riemun kakkoskenttä. Kentällä Huvi vääntää! Aivan uskomattomalla kantapääkikalla siitä Vanttajan syötöstä lukemat 3-2 taululle. Ajassa 6.55. Toista puoli aikaa. Joo, tää kentällinen on nyt ollut kyllä kova. Kilpeläinen. Forström. Hovi Forström. Edelleen Forström pallossa. Pallo ei kuitenkaan millään näytä löytävän tietään maaliin. Ja tässä oli vähän tommonen Seikkula ehdottomasti showmies. Ja Suores siinä löytää Pikkaraisen, joka on aiheuttaa. Katsotaan mitä tässä tapahtuu. Nousee. Ja siihenhän se tulee Sismarille. Tivot paikalle. Riemu riistää tämä ja nyt nousee madetto ja suhteellisen vapaasti laukoo. Tomicilt erinomainen torjunta. Joo, aivan upea. Ja tässä oli coach Martika. Löytää Hovin. Hovi saa pidettyä pallon ja etenee erinomaisesti vasemmalta laidalta. Ei kuitenkaan löydä Vanttajaa ja Hovi kyllä vedetään siinä. Tämä on kyllä jollain tavalla koominen tilanne, kun huudetaan Riemu huoltokentälle, niin sieltä tulee Eino Muhonen maalivahin veska. Kyllä, toivotaan, että Hoville ei käy tuossa pahemmin. Hovi kieriskeli siellä kivulian näköisenä, mutta ei siinä sitten kuitenkaan tapahtunut sen suurempaa. Ja jos ei ole ihan säännöt selvillä katsojille, niin tässä tosiaan mennään tällä. No, katsotaan tämä ensin. Pöyliö. Madetojalta! Nappiosuma! Madetoja tuulettaa ja syystäkin hän iskee liikunnan riemulle 4-2! Voittoosuman, ei välttämättä voittoosuman, mutta lisämaalin. Joo, voittoosuma voi olla vähän. Mä katsoin kristallipalloa jo aivan liian aikaa. Pallon takana. About samalla etäisyydellä ja sinne se upposi. Katsotaan mitä tässä käy. Pääsee lataamaan kahteenkin kerta. Jyväskylän monitoimitalolla. Ja tilanne on se, että Kemi painostaa lentävän maalivahdin kerran. Pikkarainen. Sismar. Pikkarainen. Ja sinnehän se menee. Kohonen taitaa olla sitä. Tai sitten se taitaa itse asiassa mennä tuosta madettajan kyljestä. Joo. Taitaa olla, että meillä sanoilla voida kertoa se, että liikunnan riemu ottaa pisteet. Liikunnan riemun ja Kemin ensimmäisestä playoff-kohtaamisesta. Ja tämä pieni yleisö, mikä täällä nyt on, ja kentällä itse pelaajat sekoavat. Liikunnan riemu voittaa ensimmäisen kohtaamisensa FC Kemiä vastaan lukemin 4-3.